Niin, Jeesuksen nimessä tahdomme aloittaa seuraava tilaisuus, joka on pyhän ehtoollinen. Ja Herran kunniaksi me laulamme laulunumero 218. 218. Cesarin johdolla. Elisabet, sä olet taivas, ylistys nimi. Sinä olit tullut sinun tahtelesi ympätynä kuin taivaskunta maa peal. Viitavani leikanna meille tänä päivänä. Anna meidän anteeksi, meidän olenta kuin meidänkin anteeksi annamme omaa tulijastele. Älä saata meitä kiusatuksi, vai päästämme ära tulijat. Sinä olkoon riik, vähi ja aurinhavest. Olkoon se nimi kiitetty ja ylistetty. Lisää tuo pyhä velkaan. Amen.
paljon lauluja ja soitoja, mutta sitten tämä ehtoollistilaisuuden jälkeen. Toivon ja rukoukseni on, että Herra siunaisi meille sanansa tänä iltapäivänä. Ja autakoon, että sanoma olisi rohkaisuksi kaikille. Amen. The sister will translate. Maailmassa puhutaan paljon rakkaudesta. Kirjoitetaan paljon kirjoja rakkauden aiheesta. On paljon elokuvia ja lauluja. Tosi paljon puhutaan rakkaudesta. Silti näemme, että maan päällä ei rakkautta ole. Ja tieto todellisesta rakkaudesta löytyy ainoastaan Raamatusta. Ja aiheemme on rakkauden sanoma. Me luemme Johanneksen evankeliumista luvusta 13 ja jae 1. Mutta ennen pääsiäisjuhlaa, kun Jeesus tiesi hetkensä tulee, että hän oli siirtyvä tästä maailmasta Isän tykö, niin hän, joka oli rakastanut omiansa, jotka maailmassa olivat, osoitti heille rakkautta loppuun asti. Johanneksen 13 ja 1. Niin, tässä puhutaan todellisesta rakkaudesta. Meidän vapahtajamme Jeesus Kristus, joka oli maan päällä, hän rakasti omiansa, rakasti opetuslapsia. Hän tiesi, että hänen lopunsa lähestyy. Ja tässä sanotaan, että hän rakasti heitä loppuun asti. Ja Jeesuksen elämä oli täynnä opettavia saarnoja rakkauden teoista. Mutta tärkein kaikista on hänen ristiinnaulitseminen. Golgotalla me näemme hänen rakkautensa. Raamattu puhuu meille, sillä niin Jumala on maailmaa rakastanut, että hän antoi ainukaisen poikansa, ettei yksikään hukkuisi, vaan saisi iankaikkista elämää. Siellä Golgotan ristillä näemme meidän vapahtajamme ja samalla taivaallisen Isän rakkaus. Todistuksessa on sanottu, luuletteko, että taivaallisen Isä ilman taistelua antoi poikansa uhriksi? Ei. Taivaallisella Isällä oli suuri taistelu. Antaisiko hän poikansa uhriksi tai jättäisi tämän maailman saatanan vallan alle. Mutta Jumalan rakkaus oli niin suuri, että hän antoi poikansa uhriksi. Pelastussuunnitelma, se on ihmeellinen suunnitelma. Jälleen todistuksessa on sanottu, että
kautta iankaikkisuuteen me tulemme tutkimaan uudelleen ja uudelleen tämä pelastuksen suunnitelma. Jeesuksen jäljet rististä, ristin naulitsemisesta, ne ovat jääneet hänen käteensä muistoksi, että kerran hän on ollut uhrina. Tämä lankenut planeettamme edestä. Ja joka kerta kun pelastetut katsovat Jeesuksen jäljet nauloista, he tietävät, että siinä on sen kautta heidän pelastuksensa tuli. He ovat hyvin iloisia ja kiitollisia vapahtajaa. Ja sanotaan todistuksessa, että he ottavat kruununsa pois päästä ja laitavat ne Jeesuksen jalkojen eteen ja kiitävät hänen pelastuksestaan. Ei voi olla suurempaa rakkautta kuin tämä. Se oli ainut keino, jonka kautta Jumala suunnitteli pelastaa tätä maailmaa. Tilaisuus on annettu jokaiselle ihmiselle. On sanottu Johanneksen evankeliumissa luvussa 1 ja 11 jae, että hän tuli omiensa tykö, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Mutta eteenpäin on sanottu, mutta ne, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi heille voimaa tulla Jumalan lapsiksi. Ja tämä on se aihe rakkaudesta meitä kohtaan. Ne ovat iloisia ja onnellisia ihmisiä, jotka ottivat Jeesuksen vastaan. Niitä oli silloin, kun Jeesus oli maan päällä. Niitä ei ollut paljon. Eikä tänä päivänä ole paljon niitä. Tänä aamuna veli Daniel puhui tästä, että ei ole tosi paljon ihmisiä, jotka ottavat Jeesuksen sanomaa vastaan. Mutta ne, jotka ottavat sen vastaan, he ovat onnellisempia ihmisiä maan päällä. Ja tämä ilo ja onnea meidän pitää leviä muille ihmisille. Kun ihmiset näkevät, että me olemme iloisia ja onnellisia, hekin haluavat saada tämä ilo ja onnea. Kun Jeesus oli syntymässä maan päällä, Luukaan evankeliumissa on kerrottu 2. luvussa ja 7. jae. Ja hän synnytti pojan esikoisensa ja kappaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majatalossa. Tosi ikävä asia. Vapahtaja piti syntyä maan päällä ja maan päällä ei ollut sijaa hänelle. Siellä navetassa. Sieltä Maria ja Joosef löysivät tilaa.
Ja juuri silloin meidän vapahtajamme syntyi. Näin vaatimattomissa olosuhteissa hän syntyi, vaikka kaikki aarteet maan päällä kuuluvat Jumalalle. Usein olen miettinyt, miksi Jumala johdatti asiat niin, että meidän vapahtajamme syntyisi niin köyhissä olosuhteissa. Miksi Jumala ei järjestänyt niin, että hän olisi syntynyt kuninkaan palatsissa? Eikö Jumalalla ollut mahdollista johdattaa asiat juuri niin? Varmasti oli. Mutta se oli Jumalan tarkoitus, että meidän vapahtajamme syntyi juuri näissä hyvin köyhissä olosuhteissa, koska kaikki, jotka ottavat hänet vastaan, heidän piti olla nöyriä ihmisiä, vaatimattomia ihmisiä, jotka aidosti rakastavat Jumalaa. Jos Jeesus olisi syntynyt palatseissa, ketkä olisi ensimmäisenä, jotka hyväksyisivät hänet vapahtajaksi, Messiaksi? Kaikkien rikkaat ihmiset, ne olisi ensimmäisenä. Missä olisivat köyhät silloin? Ne olisi ulkopuolella. Mutta Jumala järjesti asiat niin, että vapahtaja syntyi hyvin köyhissä olosuhteissa. Näin koetellaan, kuinka aidosti me haluamme hyväksyä hänet omaksi vapahtajakseen. Ja näin toteutui myös ennustus, että hän jätti kaikki rikkaudet taivassa ja hän tuli maan päälle. Hän tuli köyhäksi, että me rikastuisimme. Näin kirjoitukset toteutuu. Ja me näemme Jumalan viisaus sinne. Ja se on suurenmoinen suunnitelma. Maan päällä ei ollut tilaa Jeesukselle, kun hän syntyi. Onko meidän sydämessämme tilaa Jeesukselle? Monien ihmisten sydämessä ei ole tilaa Jeesukselle. Mutta jälleen nämä sanat, mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voimaa tulla Jumalan lapsiksi. Eikö ole kaikkien suurin päämäärä ja kaikkien suurin asia, mitä täällä maan päällä me voimme saavuttaa? Tulla Jumalan lapsiksi. Jos joku lapsi olisi kuninkaan lapsi, se on iloinen. Mutta jos olemme taivaallisen isän lapsia, se on vielä paljon tuhansien, miljoonien kerrat suurempi asia. Olla taivaallisen isän lapsia. Siinä nähdään Jumalan rakkautta. Kiitos Herralle tästä, että me olemme niitä, jotka ottivat häntä vastaan.
Ja näistä ihmisistä Raamattu sanoo, että he ovat syntyneet Jumalasta. But these people, Bible says that they are born from God. Alusta asti me näemme Jumalan rakkaus ihan Raamatun ensimmäisistä sivuista. From the first, Heti kun sen jälkeen kun synti oli jo tullut maan päälle, tuli lupaus vapahtajasta. sin came into the world, then came Adamille ja Eevalle promise annettiin of toivoa, Savior. että vapahtaja syntyy vaimon siemenestä. That the Savior would be born. Ja todistuksessa patriarkan ja profeetan kirjassa on sanottu, että heti kun Kain syntyi, he toivoivat kovasti Adam ja Eeva, että se olisi juuri se vapahtaja. Wished that he would be the Mutta Savior. valitettavasti ei hän ollut, vaan hänestä tuli murhaaja. He was not, but he became a murderer. Adam ja Eeva piti kauan odottaa ja heidän aikana vapahtaja ei ole syntynyt, se syntyi paljon myöhemmin. But this Savior didn't Mutta uskon kautta he katsoivat eteenpäin ja he tiesivät, että vapahtaja on tulossa. They knew that the Savior would come. Vapahtaja ei koskaan unohda meitä. The Savior Jesajan kirjassa on sanottu luvussa 49 ja jakeissa 15 ja 16. verses Unohtako vaimo rintalapsensa, niin ettei hän armahda kohtuunsa poikaa. Ja vaikka he unohtaisivatkin, minä en sinua unohta. Katso, käteeni hipiä olen minä sinut piirtänyt. Sinun muurisi ovat aina minun edessäni. Niin, tässä on kysymys. Jumala kysyy, unohtaisiko vaimo rintalapsensa. Ja vaikka hän unohtaisi, minä en sinua unohda. Niin, tässä puhutaan, että sinun muurisi on minun edessäni. Ja jäljet on Jeesuksen käsissä. Aina kun hän nostaa kätensä ja rukoilee puolestamme, hän näkee niitä jäljiä. Always when Jesus prays, raises his hands Ja hän muistaa and meitä. prayers, he remembers us. Todistuksessa on sanottu, että päivittäin meidän tulee mietiskellä Jeesuksen elämästä ja Testimonies is nimenomaan that every way hänestä we should remember of Jesus' life, especially ristinaulittuna. as crucified. Viimeiset hetket Getsemaniassa ja Golgotassa hänen kärsimyksistä meidän pitää mietiskellä päivittäin. Ja jos me teemme sitä, kun luen sitä Raamatusta ja todistuksesta hyvin usein, melkein aina tulee kynneleitä silmiin ja tunnen Jumalan henkeä toimimassa sydämessäni. Ja minä kiitän kovasti. Kiitos Herra suuresta rakkaudesta. Kiitos pelastuksesta. Kun teemme sitä päivittäin, tiedättekö mitä tapahtuu? Meidän rakkautemme Jumalaa kohtaan kasvaa. Kasvaa ja vahvistuu. Ja meillä on halu kertoa siitä rakkaudesta muille ihmisille.
love. Meillä on halu johdattaa muitakin Jeesuksen luokse. We want to lead other people to God, to Jesus. Uudesti syntyneen sydämen ensimmäinen halu on johdattaa muitakin Jeesuksen luokse. People who are born again, they want Näin on to sanottu lead todistuksissa. God also. Jos meillä ei ole halu johdattaa muita ihmisiä Jeesuksen luokse, tämä tarkoittaa, että Lead other emme ole kokeneet vieläkään uudestaan syntymistä. they are not born again. Ketä Jeesus muisti ennen kuolemansa ristillä? Whom did Jesus remember at cross before dying? Me luemme Johanneksen evankeliumista luvusta 19 jakeista 26 ja 27. 26 and 27. Kun Jeesus näki äitinsä ja sen opetuslapsen, jota hän rakasti, seisovan siinä vieressä, sanoi hän äidillensä, vaimo, katso poikasi. Sitten hän sanoi opetuslapsille, katso äitisi. Ja siitä hetkestä opetuslapsi otti hänet kotiinsa. Ketä Jeesus muisti silloin? Hän muisti hänen äitinsä. He remembered his mother. Hän oli siellä lähellä ristiä. She was close to the Ja hän näki, kuinka hänen poikansa kärsii and she ristillä. saw how much her son Aikakausin toivossa mainitaan, että ainakin 2 kertaa hän pyörtyi ja hänet vietiin vähän syrjään, It's told that 2 times koska fainted and hän she was kärsi yhdessä poikansa kanssa. She suffered with her son. Ja Jeesus oli huolissaan myös äidistä. And Jesus was worried about his Sanoi Johannekselle, katso äitiäsi. Look, your mother. Ja äidilleen sanoi, katso poikasi. Look at your son. Ja Johannes ymmärsi, että pitää huolehtia tästä eteenpäin That Marialle. he should take care Mariasta of pitää huolehtia. Ja hän otti hänet kotiinsa, tässä on sanottu. Ja tiedämme myös, että Raamatussa nainen kuvaa myös seurakuntaa. We know that in the Bible, wife symbolizes Ja also church. Johannes ei huolehtinut ainoastaan Mariasta, John didn't take care of mutta hän oli huolissa myös Jumalan seurakunnasta. but he was also worried of God's church. Ja hänestä sanottiin, ja edelleenkin sanotaan, että hän on rakkauden apostoli. That he is apostle of love. Mitä on sanottu apostoli Paavalin kautta? What is said through apostle Luemme Paul. toisen korintalaisten kirjasta luvusta 11 ja toinen jae. Sillä minä kivailen teidän puolestanne Jumalan kivaudella. Minähän olen kihlannut teidät miehelle yhdelle ainoalle, asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Tästä ymmärrämme, että seurakunta on niin kuin neitsyjä. Se on Jeesuksen morsiamme. Ja Paavali sanoo tässä, että hän haluaa esittää sen, kun puhtas neitsy. Paul said that he wants to Se on Jumalan tarkoitus, että seurakunta olisi ilman syntiä, ilman mitään sellaista, be without sin, ilman puutetta. without Ja any meillä on lupaus ilmestyskirjassa luvussa 19 sanotaan sitä, Chapter 19 it said että
se on, Karitsan vaimo on valmistanut itsensä. The wife has prepared herself. Ja sille annettiin valkoinen puku. And it was given to her white cloud. Ja kuinka apostoli Johannes on huolehtinut Jumalan lapsista? Me luemme nyt ensimmäinen Taking care Johanneksen kirjasta of God's children. luvusta 2. Ja John, first John. Anteeksi, Luvusta. Ensimmäinen Johanneksen luvusta 2, chapter 2, jakeista 1 jakeeseen 3. from verses 1 to 3. Tässä on sanottu hyvin kauneita sanoja. There are beautiful words here. Lapsukaiseni, tämän minä kirjoitan teille, ette te syntiä tekisi. Mutta jos joku syntiä tekeekin, niin meillä on puolustaja Isän tykönä. Jeesus Kristus, joka on vanhurskas, ja hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan myös koko maailman syntien. Ja sitä me tiedämme hänet tuntevamme, että pidämme hänen käskynsä. Niin kuinka hän kirjoittaa tässä Jeesuksen muille opetuslapsille? Lapsukaiseni, tämä minä kirjoitan teille, ette te syntiä tekisi. That you wouldn't sin. Mutta jos joku lankeaa, Any of you meillä on falls, puolustaja. we have an advocate Hän on antanut elämänsä meidän edestämme. for us. Hän on kuollut ei ainoastaan meidän syntiemme edestä, vaan koko maailman syntien edestä. For the sins of the whole world. Golgotalla me löydämme parhaat kertomukset rakkaudesta The best ja myös stories of love anteeksi antamisesta. and forgiveness. Luukan evankeliumista me luemme We read in Luke luvusta 23 ja jae 34, ensimmäinen osa. Mutta Jeesus sanoi, Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Ajatelkaa, mitä he tekevät Jeesukselle. Ei ainoastaan pilkaneet, mutta myös lopussa he ristiinnaulitsivat vapahtajaa. Silti Jeesus rukoili, Isä, anna anteeksi. He eivät tiedä, mitä he tekevät. Ei edes kironnut heitä. Jeesus antoi meille esimerkin, että meidän tulee antaa anteeksi viholliselle. Haluammeko seurata hänen esimerkkinsä? Auttakoon hän meitä tässä asiassa. Profetian henki sanoo, että sinä päivänä, jolloin Kristus oli ristillä, hän pelasti 3 henkiä. Ryöväri, joka oli hänen vieressä, Nikodemus ja myös Sadan päämies. Jeesus oli iloinen, kun nämä henkilöt hyväksyivät hänet omaksi vapahtajakseen. Se näissä tuskissa, mitä Jeesus koki Golgotan ristillä, samalla hän oli iloinen, että 3 henkeä tulivat, ottivat hänet
vastaan vapahtajana. Things that he had on Calvary, he still was Ja koko taivas happy iloitsi sitä. that three people were saved. Todistuksessa sanotaan, että kun Jeesus kuoli, koko taivas iloitsi. Oli ilo taivassa, kun Jeesus sanoi, se on täytetty. The whole heaven was happy that Maan Jesus päällä oli suru. did Siis opetuslapselle tarkoitan, oli suru. Kaikille hänen seuraajille oli suru, koska he eivät käsittäneet, että tämä oli se päätarkoitus, miksi Jeesus tuli maan päälle. Mutta taivassa oli suuri ilo, koska hän voitti, hän kuoli voittajana ja pelastuksen tie oli valmis. one and the way of salvation was prepared. Miten rakkauden sanoma on vaikuttanut Johannekseen? How has this Me luemme message of love ensimmäinen Johanneksen kirjasta taas luvusta 2 ja John jae 9, chapter 2 joka sanoo verse 9. valkeudessa olevansa, mutta vihaa veljensä, se on yhä vielä pimeydessä. Joka rakastaa veljensä, se pysyy valkeudessa ja hänessä ei ole pahennusta. Mutta joka vihaa veljensä, se on pimeydessä ja vaeltaa pimeydessä, eikä hän tiedä minne menee, sillä pimeys on sokaisut hänen silmänsä. Siis joka rakastaa veljensä, se pysyy valkeudessa. Ja hänessä ei ole pahennusta. Voi. 9:11. Joo, saa olla. Joo. Jos hän todella rakastaa Jumalaa, hänellä ei ole pahennusta sydämessä. Voi erehtyä, mutta hän on valmis nöyrällä mielellä pyytää anteeksi. On valmis myös antaa anteeksi. Mutta jos hän ei ole valmis, hän on vielä pimeydessä Johanneksen sanojen mukaan. Ja ensimmäisen Johanneksen kirja jälleen 3. luku ja 3. jae. Anteeksi, mikä se oli? Ensimmäinen Johanneksen 3. luku ja 3. jae. Ja jokainen, joka panee hänen tämän toivon, puhdistaa itsensä niin kuin hän on puhdas. Niin, jos meillä on toivoa Jeesukseen, me puhdistamme itsensä samalla. Haluamme olla samanlaisia kuin meidän vapahtajamme, koska hän antoi meille esimerkin aivan kaikessa. Kuinka meidän tulee elää maan päällä? On sanottu, että samat etuoikeudet tai samoja etuja, mitä Jeesuksella oli maan päällä, on annettu myös meille taistelussa syntiä vastaan. Ei ole sellaista, mitä Jeesuksella oli taistelussa syntiä vastaan ja meillä ei olisi annettu. Miten rakkaudellinen sanoma vaikutti Mariaan? Me luemme Johanneksen evankeliumista luvussa 8 ja jakeesta 10 ja 11. Ja kun Jeesus ojensi itsensä eikä nähnyt ketään muuta kuin naisen,
sanoi hän hänelle, nainen, missä ne ovat sinun syyttäjäsi? Eikö kukaan ole sinua tuominut? Hän vastasi, Herra, ei kukaan. Niin Jeesus sanoi hänelle, en minäkään sinua tuomitse. Mene, äläkä tästä edes enää syntiä tee. Tässä näemme, miten vapahtaja teki Marian kanssa, joka piti kivittää. Tämä oli Johanneksen 8 ja jakeista 10 ja 11. Ennen kuin vielä puhutaan tästä tapauksesta, me luemme todistuksessa, mitä on sanottu Mariasta. Luemme kirjasta Aikakausien toivon sivulta 542 ja 543. Vaikka Marian tila näytti ihmiselle toivottomalta, niin Kristus näki hänessä hyviä mahdollisuuksia. Without hope for people, but Christ saw many possibilities in her. Hän näki hänen luonteensa parhaat piirteet. He saw the best characteristics of her. Lunastussuunnitelma oli avannut ihmiskunnalle suuria mahdollisuuksia. The plan of salvation had opened great chances. Ja nämä mahdollisuudet toteutuivat Marian nähden. And these chances verified in Maria's. Kristuksen armon avulla hän tuli jumalallisesta luonnosta osalliseksi. She was partaker of God's Tämä lankenut nainen, jonka sydän oli ollut riivaajien asuntoina, This fallen woman whose heart had been joutui hyvin lähelle vapahtajaa. gripped by demons. Hänen, Came very close to Savior. hänen seurassa ja palveluksessa. She Maria served him. Maria istui hänen jalkojensa juuressa oppimassa häneltä. And learned of him. Maria vuodatti hänen päähänsä kalliin voiteluöljyn Anointed his head with ja, precious oil. ja kostutti hänen jalkansa kynnelillään. Maria seisoi ristin juurella ja seurasi häntä Tears. haudalle saakka. Maria followed Christ to the tomb. Maria oli ensimmäisenä haudalla hänen ylösnousemuksensa jälkeen. First on the tomb after his resurrection. Maria myös ensimmäisenä kertoi ylösnousesta vapahtajasta. Maria was the first who told about Savior who was Jeesus tuntee ihmissielun salaisimmatkin sopukat. Jesus knows only the human heart. Voit sanoa, olen syntinen, You can say, suuri syntinen, great sinner, ehkäpä oletkin, maybe you are, mutta mitä pahempi olet, but what worse you are, sinä enemmän tarvitset Jeesusta. the more you need Jesus. Hän ei työnnä ketään itkevää, katuvaa sielua luotaan. He doesn't reject any sorrowful soul of hope. Hän ei kerro kenelläkään kaikkia, mitä hän saattaisi
paljasta, He never tells everything that he could reveal, mutta hän kehottaa jokaista vapisevaa sielua rohkaisemaan mielensä. he tells to all fearful souls. Hän lupaa runsaan anteeksi annon kaikille, He promises jotka tulevat etsimään häneltä sovitusta ja uudistusta. and seek atonement and reformation of him. Näemme, minkälaisia lupauksia meille on annettu. We see what kind of promises we have been. Mariassa kaikki toteutui. In Maria, in Mary, all these things. Jumalan they rakkaus, became true. God's se on love niin suuri, että se pystyi pelastamaan tämä lankenut nainen, it could save this fallen joka life. ihmisten mielestä piti heti kuolla. People thought that she should die. Mutta Jeesus näki hänessä But parhaimmat Jesus piirteet saw in him the best characteristics ja siitä, että hän voi kasvaa. that she Ja can grow. hänestä voi tulla hänen parhaimmista seuraajista. And she can become one of his best followers. Ja hän tuli. And she became. Sen vuoksi tässä sanotaan, että hän oli ensimmäisenä, She was the first joka ylisti sanomaa, että Jeesus on noussut kuolesta. Hän oli ensimmäisenä, jolle Jeesus ilmestyi, kun nousi kuolesta. who could see Jesus when he had resurrected. Näemme, kuinka suuria ihmeitä Jumalan rakkaus tekee. We see how great miracles God's love made, Ja se tekee edelleen and it's still doing myös tänä päivänä. on this day. Olkoon tämä rakkaudellinen sanoma rohkaisuksi meille kaikille. I hope that this merciful and Autakoon Jumala, että kasvaisimme hänen rakkaudessaan. courage for all of us, that we would grow in His love, Ja voisimme viedä tämän sanomaa muille that ihmisille. we would bring this message to other people, Kertoa tästä suuresta rakkaudesta of this muille great love ihmisille. to other people. Tämä on toivoni ja rukoukseni. This is my wish and prayer. Herra, olkoon meidän kanssamme. May the Lord be with us. Olkoon Pyhä Henki meidän sydämessämme. May the Holy Spirit be in our heart. Ja autakoon, että palvelisimme Herraa And help us to samalla serve tavalla kuin Maria ja antaisimme parhaamme Mary, Jeesukselle. that we would give our best to Jesus. Aamen. Amen. Niin meillä on muistotilaisuus vapahtajamme uhrista. Tässä aiheessa me kuulimme hänen uhristaan. Ennen kuin Jeesus meni ristille, hän on juhlinut viimeinen pääsiäinen juuri tänä päivänä maailmassa juhlitaan pääsiäistä. Ja Jeesus asensi myös ensimmäinen ehtoollinen silloin asetti. Ehtoollisen. Ja me tiedämme, että leipä on vertauskuva Jeesuksen ruumista ja viini on vertauskuva Jeesuksen verestä, jonka hän vuodatti meidän edestämme. Niin usein kun syötte tämän leipää ja juotte tämän maljan, apostolin Paavalin kautta on sanottu, te ylistätte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Ja ennen ehtoollista oli jalkojen pesu.
Holy Supper is foot washing. Johanneksen evankeliumissa luvussa 13 meille kerrotaan sitä. Luemme jakeesta 13 jakeeseen 17. Se on 13 luku. Joo, Joo. 13, John 13 and verses 13 to 17. te puhuttelette minua opettajaksi ja herraksi, ja oikein te sanotte, sellaisen minä olen. Jos siis minä, teidän herranne ja opettajanne, olen pessyt teidän jalkanne, olette tekin velvolliset pesemään toistenne jalat, sillä minä annoin teille esikuvan, että myös te niin tekisitte kuin minä olen teille tehnyt. Totisesti minä sanon teille, ei ole palvelija herransa suurempi, eikä lähettäjänsä suurempi. Jos te tämän tiedätte, niin olette autuat, jos te sen teette. Niin, minä annoin teille esikuvan, vapahtajamme sanoi, että te myös pesette toistenne jalat. Tämä on läksy nöyryydestä. Ihan tähän hetkeen asti on sanottu todistuksessa, että opetuslapset hyvin usein ja silloinkin he riitelivät, kuka olisi ensimmäisenä. Mutta kirjassa aikakausien toivo on sanottu, että kun Jeesus pesi heidän jalkojensa, tämä henki poistui. Ylpeyden henki poistui heidän keskuudestaan. Ja he ymmärsivät, että heidänkin pitää palvella toinen toistaan. Näin Jumalan seurakunta on toiminut siitä lähtien tähän päivään asti. Ennen pyhäehtoollista on jalkojen pesu. Läksy nöyryydestä. Jumala ottaa vastaan ainoastaan ihmisiä, jotka nöyryydessä haluavat palvella häntä. Ja Herra antakoon meillekin sama henki, niin kuin apostoli Paavali mainitsee sitä. Olkoon teille sama henki, joka Jeesuksessa Kristuksessa oli. Se nöyrä henki. Hän jätti kaikki taivassa, tuli maan päälle ja antoi meille esikuvan kaikesta. Olkoon hän meidän kanssamme. Amen. Amen. Ennen kuin menemme jalkojen pesuun, pohdistumme rukoukseen. Taivallinen Pyhä Isämme, Jeesuksen Kristuksen nimessä tulemme sinun eteesi. Haluamme kiittää tästä tilaisuudesta. Kiitämme sanomasta, mitä me kuulimme. Pane kaikki sanat meidän mielemme ja sydämemme. Auta, että se olisi rohkaisuksi jokaiselle kaidalla tiellä, joka vie taivaalliseen. Siunaa Herra jokaista ja anna meidän syntimiä ja virhemme anteeksi. Pese meidät, Herra, sinun veressäsi.
jäänyt luoksemme suunnaten kanssamme ja täytä meidät pyhällä hengellä. Ja auta sinun esimerkiksi mukaan, Herra, palvella toinen toistamme rakkaudella ja nöyryydellä. Jeesuksen nimessä. Aamen.